No niin, höpö. Ollaan aina valmiita. 22 ja 45 on jarruvoimisero. Hylky siis 02 on lambda uus. Tonnin HCC ikuisuus. Tää päivä ollaan vaan ja leimataan. Nyt ollaan tarkkana. Konttorilla enimmäkseen vittuillaan. Ei pala parkkikaan. Hei, se viimeinen asiakas kostun toi. Katsurimiesten huikaljoi. No ei se niin nuuka, vaikkei helmoi ollutkaan. On P-katsastuksen katsuri, lahjomaton. Meillä on tänään driving katsotus, siihen perään voi ajella, niin aletaan katselemaan. Ja mukaan tosiaan ton katsotuspöytäkirjan. Siellä on nyt hyväksytty, te voitte. Ota silleen kevyesti, niin mä tässä sen polven. Tää oli niinku oikein siis, tää on ilo katsastaa, kun asiat on kunnossa. Kiittelemme tiimin puolesta. On ilo katsastaa, Kiitoksia. kun hoidetaan nämä asiat. Ei lähdetä pelleilemään. Pelleilemään. Hoidetaan nämä asiat niinku kerran kuntoon, niin meillä kaikilla on hauskempaa. Voidaan ajaa turvallisesti kunnolla.